Haluatko Hessu kuulla maailman huonoimman vitsi? No en mä halua, mutta mä kuulen varmaan se silti. Tiedätkö mitä yhteistä on? Mitä yhteistä on kuulakärkikynällä? Kuulakärkikynällä. Vissipullolla. En vissipaska. Ei, joo. Vissipullo. Kuulutta. Kierrelehtiöllä. Tämmönen vihko, missä on niin kun kierteet. Kukkakimpulla. Kukkakimpulla. Keski-ikäisellä miehellä. Keski-ikäisellä miehellä. Ja keski-ikäisellä miehellä. Meillä on maailman huonoin vitsi sulle. Kerro. No, tiedätkö mitä yhteistä on vissipullolla, kierrelehtiöllä, keski-ikäisellä miehellä ja kukkakimpulla? Kaikki nämä päätyvät rauhanneuvottelupöytään ennen kuin nainen. Niin eikö se ollut aika huono? Ihan super. Niin. No se on huono. Se on todella huono. Näin. Joo. Tiedätkö mitä?